niin, ja nyt tultiin tänne Hakkasiin ja tuota, niin tässä sattui semmonen ihan mukava juttu, kun tuossa tulin tuohon tankkaamaan pyörää, niin alkoi kuulumaan sitten ruotsiksi tietenkin kiroilua ja kaiken näköisiä kommentteja. Kyllä se vähän osasi suomiakin se mies ja tota niin pyyti sitten meidät tuonne kuinka ollakaan taas tuonne kahville ja teetä ja mä join teetä ja tota se tonnari joi tota kahvia ja Paakkelsin kanssa oikein niinkö. Tai mitäs mä kerron, kerropa sinä mitä tässä tapahtuu. Kun me tultiin tänne näin, niin mitenkäs meille tässä nyt kävi? Siihen tankkasit ja mies tarjosi kahvit meille, että ilmeisesti oltiin keväämään ensimmäisen pyöräilijät. Eikö se ottanut mitään maksua? Ei vaikka me yritin maksaa, niin ei huolinut. Tarjositko sä ruunuja vai euroja? Euroja. Eikä käynyt? Ei käynyt. Joo. Oli ystävällinen palvelu, että tota niin täytyy tulla joka kevät tänne tästä eteenpäin, niin tankataan aina tällä samalla paikalla, niin saadaan sitten niin paakkelissien, ja hyvät paakkelisit olikin nimittäin, niin paakkelissien kanssa sitten saadaan tuota juoda lämmintä tässä. Joo, hyvä, jatketaan nyt sinne tota niin MC Club Svinekalt. Mikä? Jällivaara. Niin, Jällivaaran tota MC Svinekaltin kerhotiloille. Sinne mennään seuraavaksi siis. Onko nää lähtenyt vai vasta lähössä? Mä oon lähössä. Et oo vielä ihan varma? En. Vai onko se huilannut se siun pyörä? Ei, ole tämä huilannut. Eikä koko matkalla ole huilannut? Tämä huilannut. Vaan minua Lappi huilas tuolla heti kun lähin maamulla. Missäs me nyt olemme? Kerrokko nyt lyhyesti. Täällä on hirveesti moottoripyörän jälkiä ainakin kahden on jäljellä. Jällivaaran moottoripyörä. Me koputamme ja herättelemme heitä. Mutta ainakin tuossa on joku talli tuossa, että onko se niin että se on tuossa se heidän kerro? Vaikea sanoa, mutta mennään koputamme. Tämä on sitten MMCK-kerhotila tosiaan ja tuota, saa kuinka ollakaan sopivasti tänne tulemaan sitten ihan kerhon puheenjohtaja tai ainakin hyvin korkeassa asemassa oleva työntekijä. Ja jos sinä vaan taas C-tonnari voit kertoa, että miten meille kävi kun me tultiin tähän nyt ja sitten tuli se omistajakin tässä tai tämä kerhon vaikuttava tekijä tuli paikalle, niin mitäs meille sitten tapahtuu? Tarjosin kivennäisveet ja kahvit ja diplomit ja kaikki, että niin muistakaa, kun ajatte ohi, niin tämä Mauberin motorsyklukka tänne vain koukulla mukaan. Viinitontilaat. Suihkuhuoneet on savusaunat, mulla kaikkia pitkä. Oli biljardipöydettä ja telekkareita niin paljon, että en kerennyt laskea ja vaikka mitä ja pokaaleita hirveästi oli kyllä hyllyllä ja mitäs muuta siellä oli. No ihan kaikki, yötäkin saa olla. 40 vuotta järjestetty tämä juhannuksena. Aivan mahdoton paikat ja no niin. Malter MC Motorsykkelillä.
tehty yhtä aikaa. Niin sitä sanoin, että jos olisi siellä risteyksessä, niin satuttaisi siihen yhtä aikaa. Piise meinaa. Piiselle terkkuja, siellähän sä nyt oot varmaan menossa. Joko ennen risteystä tai risteyksen jälkeen. Pääasia, että oot menossa, niin nähdään sitten siellä. Onpa se lupsakkakeli vain ajella nyt kyllä tähän. Joo, ne osoittaa sinne ja tänne, mutta ei, ne vain irtoo. Kyllä ihmeen hyvin on kyllä säilynyt nämä, että täytyy ihmetellä ihan oikein. Onko nämä maitonastoja, kun nämä heiluu, kato tällä? Ne on maitonastoja, joo, kun ne heiluu. Oo. Ja katsotaan, takana on sama tilanne varmaan, että ihmeen hyvin on kyllä pysynyt, kun mä olin varma, että ei Kemissä ei ole yhtään enää. Ketjut, ne on aika kuivat, mutta ei sille voi mitään ja vararengas on tuossa nastuttamatta vielä. Tämmöstä töyväilyä täältä. Takarengas on kato. Joo. Näkyy aivan selvästi. Nastan kohdalta sitten loppuun kuluu. Niin no. Ja käyttöön vartenhan ne on. Käyttöön vartenhan ne on. Kyllä rapaa nyt lentää vaan tosiaan. Ja mites täällä eessäpäin? Täällä on joku on mennyt poikki, mutta kyllä on hyvästi vielä nuokin. Joo, ja sitä piti tuossa sanoa, että kun oli varjopaikassa tuolla sitten tienpätkää, niin sataisen nopeutta ei voi enää ajaa, että siinä alkoi takainen sutimaan oikein ihan niinku tosissaan, että 80 nyt tästä eteenpäin, että se alkaa lämpötila vähän tippua, niin niin se tekee sen. Ja tuolla aikaisemminkin mä huomasin nimittäin, että siitä on jäänyt vielä sisään, kevyellä kaasulla. Kevyellä pienellä, niin pintakaasulla täytyy muistaa.